Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on sunnuntai, kello on tässä nyt 1. Mä heräsin siinä about 8 aikaan. Mä olin eilen Kaijakoon keikalla. Se oli mun elämäni ensimmäinen keikka. Ja siis oli ihan kivaa, mutta keikkailu ei oo mulle. Mulla oli ehkä vähän silleen ennakko-oletuksia, mutta siis en valita, oli ihanaa olla äitin ja siskon kanssa siellä ja kuunnella ihania biisejä, vaikka ehkä puolet niistä oli semmosia, että mä en osannut laulaa mukana. Olisi ehkä pitänyt kuunnella aikaisemmin niitä biisejä, mutta lauloin täysiä niitä biisejä, mitkä oli mun lemppareita ja mitkä tiesin. Mutta nyt palataan tähän päivään. Eli kävin tekemässä tuossa viikon vikan treenin yläkroppaa. Kaikille lihasryhmille yläkroppasta oli 2 liikettä, paitsi hauis ja ojentaja. Niillä oli 1. Ja sitten sen jälkeen tein poseeraukset läpi ja tein hetken aikaa aerobista. Itse asiassa ennen sitä mä otin kuntovideon valmentajalle ja laitoin painon. Ja nyt kyllä huomasin, että kunto on mennyt eteenpäin viime viikosta. Että viime viikko ja sitten viikon alku, niin paino on silleen junnaillut. Mutta tällä viikolla vaihdettiin taas niin kuin ruokavaliota. Tuli vähän enemmän hiilaria, mutta proteiini ja rasva laski silleen, että kokonaisenergian saanti on sit niinku vähemmän. Tänään aamupaino oli vähän korkeampi, mitä se oli eilen. Eilen tuli alinta. Se oli tullut niin kuin perjantai-lauantai yönä niin 800 grammaa pois, mikä oli silleen aika paljon, mutta niin kun vaihtui toi uusi ohjelma, niin se varmasti vaikuttaa siihen. Tänään se oli taas sit noussut, mutta todennäköisesti johtuu siitä, että mä sain nukuttua joku 7 tuntia ton keikan takia. Mutta aika varmasti nyt maanantain tai tiistain tulee taas alintapainoa, koska ollaan selvästi miinuksella, niin jos ei se tuu, niin on sitten ihme. Olen yrittänyt siis stressiäkin vähentää ja silleen ottaa omaa aikaa itselleni, että on huomannut, että sitä tarvitaan, että nyt kun mulla alkoi toi koulu, niin sit siihenkin pitää keskittyä. Mutta mä kerron vähän enemmän kuulumisia tässä vähän myöhemmin päivästä. Mä lähden nyt tekemään aerobisen loppuun, mitkä mulla jäi siitä aamutreenistä. Mä oon yleensä tehnyt niin kuin, hetken aikaa treenin jälkeen ja sitten toisessa treenissä nämä loput niin pystyy paremmin keskittymään. Lähdetään tekemään se ja sitten luvassa hiustenpesu. Nämä oli eiliseltä keikalta. Tää lukki oli itse asiassa aika kiva. Mä joskus mietin, että pitäisikö laittaa hiukset kiinni kisaluukkiin, mutta valmentaja oli vähän sitä mieltä, että se ei ehkä mun fysiikalle niin kuin, tai tuo sitä hyvällä tavalla esiin, jos mulla on hiukset kiinni. Niin mä nyt ehkä sit kuitenkin auki laitan ne. Mutta lähdetään tekemään aerobinen ja sitten jutellaan lisää. Läheisemmäksi, se ymmärrät niistä paljon enemmän. Joo. Niin myös se tavallaan kehityskulku siinä tietäisempi ja Ostin tän mausteen perjantaina, mitä aika moni on suositellut, eli tää Herbamare. Vitsi, tää on oikeesti hyvää. Siis mä laitan tätä niinku tähän mun perunasipuli sekoitusjuttuun ja tää sopii tosi hyvin. Mut joo, nyt tämmönen lounas. Aika perus, tossa on härkäpapu, suikaletta ja sitten kasviksia ja sitten perunasipulia. Ja tänään mulla on Celsiuksen tämmönen Hallon Akai. Tätä saa Ruotsista, valitettavasti ei vielä Suomesta.
Noin, nyt on saatu hiukset pestyä. Elikkä niitä kuulumisia. Tälle viikkoon laskettiin ruokia. About lähti se 100 kaloria aikaisemmasta. Niin kuin joka päivä nyt mennään tasaisilla. Ja on silleen huomannut, että nyt tällä viikolla on alkanut tuntua silleen niin kuin enemmän. Ja se on ihan niin kuin normaalia tässä vaiheessa, että nyt niihin ekoihin kisoihin se 3 viikkoa. Että sitä mä oon kuullut, että joillakin alkaa tuntua jo paljon aikaisemmin. Ja tällä hetkellä ykkösprioriteettina on noi treenit, eli kisat. Ja onneksi koulussa nyt ei ole vielä toistaiseksi mitään näyttöjä sun muuta, että ne tulee vasta sit kisojen jälkeen, niin niihin pystyy sit kunnolla keskittymään. Ja mä uskon kans, että mä pystyn ihan hyvin niin kuin koulua suorittamaan hyvillä arvosanoilla, koska se on semmonen juttu, mikä mua kiinnostaa. Ja niin kuin haluan oppia ja silleen. Mutta no, nälkä on ollut silleen ehkä just niinä päivinä, kun on ollut enemmän aikaa miettiä. Et ei ole vaan niin kuin suorittanut jokaista asiaa. Tykkään mun ruuista, että niissä ei ole mitään vikaa, että teen hyviä ruokia, niin kuin niitä aina odottaa ja sillattiin. Treeneissä painot ei enää oikein nouse, että mä nyt yritän silleen kuitenkin saada tehtyä hyvällä teholla. Ja tällä hetkellä ehkä tärkein on se, että niin kun menen tekemään niitä. Tällä hetkellä vielä tuntuu kivalta mennä tekemään, mutta mä en niin kuin niihin painoihin halua silleen niin kuin liikaa miettiä, keskittyä, koska mä en halua, että se niin kuin huonontaa sitä mun fiilistä. Mutta nyt on ollut kyllä silleen hyviä päiviä ja hyvä olo, että ei ole ehkä semmosia niin kuin ekstra väsyneitä päiviä, mitä mulla vaikka sitten vuosi sitten oli, ennen kuin mä aloitin tuossa valmennuksessa. Jos mä vertaan sitä mun olotilaa, mikä mulla on ennen ollut, kun mä aloitin valmennusta, niin silloin on ollut raskaampaa verrattuna tähän kisadiettiin. Mutta kisaluukkia vielä vähän mietin, että just hiukset auki vai kiinni. Korut pitäisi katsoa. Mä en vielä tiedä, haluanko mä ostaa samanväriset vai sitten hopeakultainen. Niitä mä ajattelin nyt ensi viikolla käydä katsomassa. Kisavärin sain varattua molempiin kisoihin. Ja kisakuvat myös tilasin tohon Hämeenlinnan kisaan. Mä en oo jäämässä yöksi Hämeenlinnaan, vaan mä ajattelin mennä mun porukoille. Et siitä on lyhyempi matka, niin perjantaina sitten mennään mun tiimikaverin kanssa rekkariin. Yhtä matkaa mä ajan, käydään kisavärissä ja sitten tullaan yöksi kotiin. Kun tosiaan mun kisa alkaa vasta 4, eli pitää olla vähän ennen 3 silloin lauantaina paikalla, niin siitä taitaa ajaa 1,5 tuntia, niin ei ole mitään järkeä jäädä silleen yöksi. Niin siinä sitten jonkun verran säästän. Mutta odotan kyllä noita kisoja. Mä alan nyt editoimaan tätä videoa vähän eteenpäin, että mä saisin tän sitten jo piakkoin ulos. Ja sit kun mä oon syönyt päivällisen, niin sit mä alan preppailemaan noita ensi viikon ruokia. Tää sen takia, koska mulla on vaan 8 semmoista isoa rasiaa, mihin mä voin prepata ruokia, niin 1 on käytössä. Niin mä ootan siihen asti, että mä oon syönyt sen, niin sit saa taas 4 päivälle ruuat. Ja tälleen mä oon yleensä tehnyt 4 päivälle, eli maanantaista torstaihin, koska mulla on aina silloin koulua. Ja sitten viikonlopun, jos jaksan, niin sitten voin tehdä niille niin kuin perjantaina tai yleensä tällä viikolla tein silleen, että lauantaina tein niin kuin laasuruuat. Niin se on kyllä ollut toimiva ja säästänyt aikaa. Kello tulee nyt 7 ja mä sain prepattua 4 päivälle ruuat. Perunasipulia on kaikissa paitsi sitten perunanuudelia, niin on tässä keskiviikon ruuissa. Proteiini mulla on vööneriä, härkäpapumurua, hernistä ja sitten soijasuikaleita. Niillä mä menen aika paljolti. Ja sitten herbamaarea, paprikaa, juustokuminaa ja valkosipulia on mausteena.
Mä alan lopettelen tämän videon tähän. Tänään mä en tee enää mitään ihmeellistä. Niin editoin tämän videon loppuun ja yritän saada sen sitten jo tänään ulos. Kiitos, että katsoit ja nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!